Törmäsin taas tällaisiin mielenkiintoisiin ajatuskuvioihin, mitä ihmisillä on, miten tätä elämää pitää elää, tätä elämän peliä pelata, millaisissa rooleissa kuuluu olla. On tällaisista asioista keskustellut monet kerrat ystävien kanssa, tuntemattomien kanssa, eri tilanteissa. Ja se käsitysmaailma, mikä meillä eri ihmisillä on siitä, mikä on oikeanlaista elämää, miten me eletään oikein. Ja täällä on täällä yhteiskunnassa ja sitten perheissä, yhteisöissä omanlaisia rooleja tai sääntöjä, miten jonkun pitää elää, että se on oikeanlaista elämää. Mun mielestä meidän ei kannata laittaa itse toisia laatikkoon eikä mennä itse sinne laatikkoon, josta me emme sitten tule koskaan ulos. Tai kaappiin. Onhan tämä sanonta, että tulee kaapista ulos olemassa. Se taitaa liittyä useimmiten johonkin tietynlaisiin ilmiöihin. Ja niin, tullaanhan me kaapista ulos erilaisilla tavoilla ja myös sitä laatikosta ulos. Mä ainakin olen huomannut sen, että mun on turha laittaa itseäni laatikkoon tai kenenkään muunkaan ei kannata laittaa mua laatikkoon. Ihan niin kuin meidän ei kannata toisiamme laittaa laatikkoon, koska elämä on. Ja me olemme elämä, osa elämää. Ja meillä on lupa elää sitä mahdollisimman täydesti. Ja meillä eri ihmisillä on erilainen käsitys siitä, mikä on täydesti elämistä. Mulle on sanottu monesti sitä, että mä en saa puhua näistä henkisistä asioista ja näistä kokemuksistani tai ajatuksistani, koska mun työni kärsii. Mun roolini auttajana, hoitajana, parannuttajana, opettajana kärsii. Uskottavuus kärsii. No, mä oon vähän eri mieltä. Mä tuun siinäkin laatikosta ulos. Mä oon sellainen kuin oon. Ja sit jos mä muutun, niin sit mä muutun. No, riittääkö asiakkaita vai ei, töitä vai ei. Se jää aina nähtäväksi. Tähän asti ollaan elelty välillä niukemmin ja välillä vähän runsaammin. Ja mä oon sitä mieltä, että meidän on hyvä löytää jokaisen itselle se sopiva tapa elää ja olla täällä. Mä kirjoitin tästä aiheesta runon kaltaisen jutun. Se on englanniksi, koska tämä kyseinen juttu kirjoittautui yhden amerikkalaisen ystäväni kanssa tapahtuneen keskustelun jälkeen. Sielläkin on paljon näitä erilaisia yhteiskunnallisia normeja ja sääntöjä, niin kuin täälläkin. Ja hän kertoi, kuinka hän elää ja kuinka hänen kuuluu elää. Ja niin, tämä minun pieni kapinallinen minussa heräsi sitten tietenkin halusi kirjoittaa tämmöisen pienen
vapauden julistuksen, ei tämä ole sinänsä julistus, mutta tällainen joku. Ja kun tämä on nyt englanniksi, niin mä kuitenkin luen tämän nyt suomeksi, joten saan nyt nähdä, miten takeltelen asiassa, mutta koitan mahdollisimman sujuvasti saada sen ulos. Kuinka paljon elämää me hukkaamme seuraamalla järjettömiä, epäinhimillisiä sääntöjä tai tukahduttamalla itsemme pienissä tarkoituksettomissa laatikoissa tai paikassa tai tilassa, johon meidän on tai oletetaan jäävän. Tai rakkaudettomassa elämässä, jota kukaan ei halua. Meidän täytyy elää niin kuin toiset, näyttää samalta kuin toiset, pukeutua samoin kuin toiset, rakastaa kuin toiset. Meidän täytyy pysyä samassa ansassa kuin kaikki muut. Ei. En halua hukata enää yhtään ainoaa hetkeä sellaiseen turhuuteen. Tai johonkin, mikä ei resonoi itselleni. Etsin totuutta. Etsin järkeä. Etsin inhimillisyyttä. Ihmisyyttä. Ja elän rakkaudessa. Hengitän vapautta. Ja juon tämän elämän viimeiseen pisaraan. Mitä enemmän juon tästä elämän maljasta, sitä enemmän se täyttyy. Kundaliinini on elävä ja hereillä. Minä olen yhä elävä. Sieluni laulaa ja tanssii. Luojani on luvannut, että voin laulaa ja tanssia tämän elämän viimeiseen hengenvetoon asti. Rakkautemme uudistuu. Muotomme muuttuu ajasta toiseen, uudistuu. Sielumme kutsutaan kotiin ajasta toiseen. Ja kohtaamme toisiamme ajasta toiseen. Kukaan ei ole siitä vapaa. Ja kaikki olemme siinä vapaat. Jokainen on vapaa elämään tätä elämää täydesti ja muistamaan, että henkemme on ikuinen. Ja että peto ja kaunotar, vauva ja vanhus ja kaikki siltä väliltä on luojamme rakastamia. Oikeastaan tämä riittää tässä.